Ja päivä. Tämän päivän epistolassa olisi kateilla vähän piikkirenkaita kottaraiseen ja sitten tuli ostettua matalempi penkki. Niin sitä aseteltua vähän paikalleen. Niin lähdetäänpä kahtamaan. Siitä. Vois vähän tsekata, että kuinka paljon se laskeutuu tuo kohta tuolla matalimmalla penkilläkö. Ei taho jalat yltää maahan, niin jotakin parannusta siihen. Tuo matalempi penkki on aika paljon karskimmassa kunnossa, entä tämä? Tämä on ihan hyvässä kunnossa. Siinä vasta löytyi uusi päällinen ja muutenkin tuo Superloni ja runko hyvässä kunnossa. Niin katsotaan ensin, että kuinka korkea tuo on tuo nykyinen. Otetaanpa jotakin tätä apuvälinettä. Olisiko tuo hyvä? Se on varmaan aika hyvä. Se on 101 sentti. 101 ja 2 korkeasti. Ei se niin pari millin päälle, mutta 101 ja 2. Läpäs tipu. Katsotaanpa mitä tältä paljastuu. Käytettynä siis ostin tuon penkin ja oli niitä uutenakin. Tai niitä alkuperäisiä penkkejä, tuokin joku itse tehty versio, mutta alkuperäisiäkin ois, mutta se oli, ei ollut kuin 15 milliä, vaan matalempi sitä orkiksesta, niin en tiedä riittääkö. Katsotaan mitä se on syönyt. No penkkihän se sieltäkin paljastuu. Slimmi on kyllä. Ihan ei ole niin priimaisessa kunnossa, mutta no onpa kyllä. On slim. Tästähän tuli semmonen, mikä se on se trialiiko se on, missä on penkki täällä näin ja sillä hypitään temppuilla. Tästä tämä ei kyllä oikein istu, mutta ehkä se ei ole vaan loksahtanut tuosta kohin. 101 ja 2 oli se aikaisempi. Tämähän tulee niinku, voi mahot, 3 senttiä tulee alaspäin. Tällä on niinku oikeasti jo vaikutusta. Onkohan tuo perseelle sitten kuinka kovaa, kun tässä ei tätä Superlonia paljon yhtä. Ehkä se ei oo. Saattaa olla aika hyvä. Suosittelen matalemman penkin hommaamista, jos jalakossa ei riitä mitään. Joo, olisi tarkoitus ajella tässä viikon Pariisissa niin jäällä, jos tilanne sen sallii, niin jäärätään hommilla pyörillä, niin pitäisi laitella piikit alle. Ja renkaat löytyy tuolta, pitäisi kiipeillä hakemaan. Vielähän nämä on ihan ok kunnossa. Näillähän pitäisi olla oikeasti niin omat panteet. Tämähän on ihan pöliää hommaa näitä aina pyöritellä ees takas. Ensimmäinen. Toinen. Siinä ois. Nyt vaihtuu soittolista. Pannaan tuommoinen Beast Mode. Nämä renkaat vois nostella tänne muistiaikana pois haitolta. No niin. Otetaanpa vaikka tämä tuohon pohjalle. Otetaanko vaikka takanakki eka? One more thing to say. Joo, startti heitti toimimasta tästä yhtä äkkiä, että saa laittaa vinkkejä, jos on jotakin. En oo kyllä katsellut yhtä, voi olla yksinkertainenkin vika, mutta se ei enää peliä. Siitä! Joo, en tiedä mikähän se näissä renkaanvaiheissa on semmonen niinku virallinen ohje, että miten nämä kuulus vaihtaa, mutta nyt te näette meikäläisen tyyli. Siitä, eli rengaslukko on tuossa, niin mehän lähdetään silloin vastapuolelta sitä ähisemmään. Painellaan tuolta ja tuolta.
Siitähän se lähtee. Elikkä vannelukko täällä ja sitten tuolta lähin ottaan pois. Tuosta jalalla painaa, niin menee tuonne monttuun mukavasti. Sitten vaan kierretään täältä. Mutta se alkaa olla jo niin hyvällä mallilla, että se menee niinku elokuvissa. Siitä. Sitten sisäkumi pois. Näitten kanssa voi joutua välillä vähän taistelemaan, mutta ehkä me sieltä se saa. Sitten vaan rautaa väliin. Tämäkin Exceli alkaa olla niin karskissa kunnossa, että alkas olla vaihto. Tai no, eipä se ulkonäkö niin näissä mehtäkamppissa on niin väliksi, kunhan ovat vaan suori. Kyllä! Ai. Onko tuossa sitä vanteekriistä, eikö mitään vannelukon? Eikö se ole varmaan, kun sitä on väännetty paikalleen? Niin. Nämä on ihan löysät tämmöset. Mulla on ihan peristin jäykät. Ne niinkö? Hirveä homma oli lailla. Joo. Saa nähdä, lähteekö seuraavalla reissulla piikit lentää. Persetin nätti, jos jää on mintti kunnossa. Niin ja. Kunnolla reviitellessä. Katoppa, pistin matalemman penki. Oho. Mistä näistä? Se onkin joku tehnyt ite tämän vai saako tämän? Joku oli ite tehnyt. Kahvitauko paikalla. Tuonne saa takkaa juu. Semmonen pängeri oli siinä. Vuotaako? Hyvä se on. Niin jo. Ruvetaanpa ähis. Lähdetäänpä eri listalla. Tissisalan valkkeri. Onko nää putke osti? PVC osti, mutta se on poikki. Se pitäisi hitsata. Niin missä on vannelukko? Miten se voi olla, että se noin hävii? Mahtuukohan se tippumaan tuonne kaivoon? Siellähän se tietenkin. No joo, mennään vaikka näin. Ei sitä tiedä, miten sitä käytetään sitä koneetta, niin se on helpompi vääntää käsi. Sinnehän se solahtaa. Mitä? Sitten aletaan kiduttamaan sormia. Joo, minä voin kuvitella taas se eturenkaan, että mitä se sanoo, kun tuo takarengaskin on ihan tarpeeksi persestä. Jos menee kierteen. No niin. Tämä se on kyllä. Painappa tuosta alaspäin. Sieltä niinku, joo sieltä. Niin tätä alas. Niin. No niin, sehän. Kello on kyllä, nyt on kyllä Niilo 22 aika. Kun niitä kelloja kun siirretään, niin se ei siirrä sitä yhtä kelloa, kun se on aina oikeassa. Niin, paljonko nyt on kello? 19.44. Selvä. 44, eli se on tuus. Nyt se on oikeassa ajassa. Polovisuojat on kyllä ihan ehdottomat, kun tässä kun könyät poloville näiden paskojen kanssa. Joo. Se olisi nyt vannelukko on sisässä, sisäkumi on sisässä. Sitten väännellä tuota viimeinen klunssi paikalla. Siitä se lähtee. Ennen minä edes muistanut niitä pinnoja kiristä. No pitää tämä jälään. Kyllä näissä etemmäksi tuli. Mulla jää aivan hirveästi. Joo, jos olisi viimeisen päälle VMX ja supermotovanteet, niin kyllä vähän hirvittäis tämmösellä tyllä tehdä, kun joka toinen lipsahtaa tuolla. Jäänyt hyvä. No kun ei raski, kun se on se sisuuskumisti sinne. Sinnehän se mulia. Kyllä. Pannaanpa vähän ilmaa, niin saa kiristää vannelukonkin sitten.
Kato kun muljahtaa. Se pitäisi ostaa se, tuohon kato semmonen KTM, semmonen huoltomatto. Ai että. Se kato siinä. Helppo se tämä takarengas. Rengas ois vanteella ja eikä se kun tökäätään paikolla. Jotakin tosta. No niin. Otappa siinä, pannaanpa ketaari paikalla. Ketjulaahaimet pitäis muuten ostaa uutta. Jokohan ne on poikki, eikö läpi kohta tosta? Ei ne ehkä ihan vielä läpi, mutta ei se oo kaukana. Kumivasara on hyvä näissä asennushommissa. Alkuperäinen kettingin kiristys tuluu. Tuo on väliin mitoitettu sopivaksi. Sehän on aika hyvä. Katsojat saattaa tietää, mutta muistaakseni se oli 90 taka-akselin mutteri. Naks. Takaratas vaihdettu. Enää huutaa vaan eteen piikkejä. Se on vähän enemmän persistä. Ja päivä. Se olisi päivä numero 2. Aloitetaan kupposella kahvia ja mokkapalalla tietty. Tuota jäi viimeksi tuo rengas vähän puolitiehen, niin sitä hahmottelee vanteelle. Oli yöaikana niin etupumpusta valunut vähän öljyä. Sitten katsoin täältä ilmaruuvista, niin aika paljon oli painetta sisällä, niin se vissiin, jos kertyy tulleen painetta, niin se pukkaa helposti öljyä sitten pihalle, mutta kun paineet muistaa löysätä, niin ei ne sieltä vuoda. Se on ihmeellinen. En tiedä onko se normaalia vai onko se joku vikaa, mutta näin siinä on aina käynyt. Ja. Laitellaan renkaat minttiin ja sitten olisi myös öljynvaihto ja ilmanputsarin pesua ja tämmöstä perusjuttua. Siitä vähän humppaa taustalle. Missähän ne hanskat on? Siellä. Kumpihan näistä oli nyt vannelukko ja kumpi venttiili? Tuo on varmaan niinku vannelukon paikka, tuo venttiilin. Lähdetään niinku nuin tuota siihen hahmottelemaan. Pannaan tuo auennut kohta siksi tuohon, kun se on niin hankala aina yrittää tuolta ähistä se venttiili paikalle. Niin. Sinne pitää siis saada. Sitten pannaan vähän tältä ympäriltä myös pikkusen tuolta ja tuolta. Sittenkö sinut pitää saada sinne? Sieltähän se tuli! Sittenhän me lähdetään sitä niinku vannelukon vastapuolelta herkuttelemaan paikalle. By the way, tämän päivän setit kuvataan nyt media-modeilla ja uudella mikillä, että miten kuuluu, onko parempi äänenlaatu? Toivottavasti on. Mielenkiintoinen nähdä sitten, että miten se vaikuttaa niinku ajoaikana äänenlaatu, että kuinka hyvin se sitten, kuinka paljon paremmin se puheääni sieltä kuuluu. Sisäkumiinhan se yrittää jäädä koko ajan väliin, mutta äläpä jää väliin. Sinne. Äläpä tule sieltä pois. Sinnehän se muljahtaa. Nui ikkästi. Vaikuttaisi olevan tasaisesti. Ei oo tuota täällä missään. Jäänyt pullahtamatta. Ei muuta kuin tökätään rengas paikalle. Sinnehän se meni. Sitten herkutellaan tätä siihen. Nuija.
Nui. Sitten tästä välitykset pois ja ei oo pingotuksella mihinkään suuntaan. Siinähän se alkas olle. Sitten ei muuta kuin tökätään mutteri siihen vielä paikalleen. Tässä on mutteri. Pannaanpa siihen pikkusen tuommoista. Ja ei muuta kuin paikalla. Kyllä, piikkirenkaat ois nyt alla ja sitten vielä laitella nuo loput systeemit kuntoon. Eikö aika jeti tämä meikä sovite? Se niinku hippoo tuolta tuohon puskuriin. Terve! Vaihdellaan urakalla piikki. Siinä olisi piikit jo paikalla, öljyt vaihtaa ja suodatin puhistaa ja jotakin ketjut rasvata ja tollasta. Menisköhän jo polokasis vaan? Ei se taida polokasemmalla. Tuosta muljattaa ensin sinne ja sitten tämä niinkö viimeisenä. No. Kuka saa kunnian painaa sitä? Kyllä! Uskoiskohan tuot? Äsken käytiin koneen lämpimäksi ja valutin öljyt, niin kaitanpa uudet sisään. Mötöreksi. Nyt ruppaa kuseen. Joku hyppyli ennen järvellä hirveä paljon. Piikkirenkaat, öljyt on vaahettu. Suodatin vielä, jos pesis sen. Joo, nyt skipaattiin siihen kohtaan, että kaikki on valaamista. Eli siellä on piikit paikallaan. Piikit. Sieltä löytyy. Ja sieltä. Öljyt vaihdettu, suodatin putsattu, öljytty ja uusi paikallaan. Ja siinä on pesty suodatin kuivahtamassa. Ready to rock and roll. Kiitoksia. Katellaan seuraavalla videolla. Tökätkää peukkua ja kommenttia.